Säästämällä vain 2 tuntia päivässä. Teillä on 20 vuoden kuluttua käytössänne. Ihmisten sydämissä asuu aika. Ihmisten sydämissä elämä on taika. Sydämissä kasvavat aikakukat. Maa, ryhdistäminen. Nopeasti kasvaa kereen lauta. Riistäkää häneltä välittömästi kaikki häikä! Ei täälläkään. Lento on yksinkertaisesti lentänyt tehensä. En pidä tästä ollenkaan. Heitä syntyy, kun ihmiset antavat riistää sydämistään aika kukkia. Muuta ei tarvita. Kosketat kuolla. Nyt